Scopus on yksi suurimmista tietokannoista, joka sisältää tietoa siitä, mitä tieteellisiä julkaisuja on olemassa. Katsotaan lyhyesti Scopus-tietokannan tiedonhaku ja työkalut. Lähdetään liikkeelle Documents-välilehdeltä. Hakuaihe on, miten hermosolujen dopamiinituotanto vaikuttaa impulsiivisuuteen. Kirjoita hakuun hakuaiheesi tärkeimmät sanat englanniksi. Älä käytä luonnollista kieltä, vaan kirjoita vain olennaiset sanat peräkkäin. Sopiva määrä sanoja vaihtelee paljonkin aiheen mukaan, mutta normaalisti sanoja tarvitaan 1-5. Kokeile mielestäsi olennaisia sanoja. Jos tulokset ovat epätarkkoja, lisää hakuun jokin tarkentava sana. Jos tuloksia ei tule tarpeeksi, tiputa vähiten tärkeä sana pois. Paina Search. Aika usein jokin asia voidaan ilmaista useammalla kuin yhdellä tavalla. Se kannattaa huomioida tietoa hakiessa. Voit totta kai tehdä uuden haun, jossa vaihdat jonkun tai jotkin sanat. Helpompaa on kuitenkin hakea kaikki kerralla, jolloin kaikki mahdolliset sanojen yhdistelmät tulee huomioitua. Tee se näin. Kirjoita samaa asiaa tarkoittavat sanat yhdelle riville. Kirjoita vaihtoehtojen väliin or. Ota seuraavaa termiä varten uusi rivi. Kirjoita hakusanasi siihen. Jos sanoja on useampi, kirjoita väliin or. Käytä rivejä niin monta kuin sinulla on alkuperäisiä termejä. Pidä rivien välillä and. Jos joku hakusanoistasi on kahden tai useamman termin yhdistelmä, eli sanaliitto, eli fraasi, on tärkeää muistaa laittaa sen ympärille lainausmerkit. Muutoin haku voi mennä Scopuksessa pieleen. Jos haluat hakea erilaisia sanamuotoja, katkaise sana tähtimerkillä. Tämä muoto hakee sanat impulsive, impulsiveness, impulsivity. Voit vielä valita, mistä hakusanojesi pitää löytyä. Title Abstract Keywords on ihan hyvä, mutta tarvittaessa voit vaikkapa tarkentaa hakutulosta siten, että joku tai jotkut sanat pitää löytyä aina artikkelin otsikosta. Paina Search. Hakutuloksessa näkyy tulos uusimmat julkaisut ensin. Voit vaihtaa järjestyksen relevanssiksi, jolloin sopivimmat hakutulokset tulevat alkuun. Scopus-tietokanta ei sisällä itse artikkeleita. Sen idea on kertoa, mitä maailmalla on ylipäänsä julkaistu. Voit kuitenkin tarkistaa artikkelin saatavuuden näistä linkeistä. View at Publisher avaa artikkelin, jos se on avoimesti saatavilla tai yliopisto on hankkinut sen ja olet yliopiston verkossa olevalla koneella. Find it-linkin avulla voit tarkistaa, onko yliopistolla tilausta kyseiseen lehteen. Aina näin ei ole. Kaikki artikkelit eivät ole saatavilla luettavaksi heti. Voit valita haluamasi artikkelit ja lähettää niiden tiedot sähköpostiin More-linkistä. Tai siirtää tiedot vaikkapa viitteiden hallintaohjelmaan Export-linkistä.
Voit vielä tarkentaa hakutulosta monin tavoin. Voit lisätä tarkentavan hakusanan kohtaan Search within results. Voit laittaa vuosirajauksen. Voit valita laajemman aihealueen, johon haluat tulosten liittyvän kohdasta Subject Area. Monia muitakin filtereitä on käytössä. Jos haluat lisää tietoja, yksi tapa on katsoa jotakin oikein osuvaa tulosta. Tarkista ne artikkelit, jotka ovat käyttäneet tätä artikkelia lähteenään, kohdasta Cited by. Katso ohjelman automaattisesti tuottamat ehdotukset samankaltaisista artikkeleista kohdasta Related Documents. Joskus näin löytyy hyviä uusia tuloksia, mutta ei aina. Myös tämän artikkelin käyttämät lähteet voi katsoa. Ne ovat täällä sivun lopussa. Palaamalla Search-välilehdelle pääset tekemään uuden haun. Istunnon aikana tekemäsi haut näkyvät täällä sivun alalaidassa ja saat täältä tehtyä haun tarvittaessa uudelleen. Muista vielä, että on ihan luonnollista, että kaikki löytämäsi tulokset eivät ole sopivia juuri tähän hakemaasi aiheeseen. Jos löydät joitakin hyviä tuloksia, on haku onnistunut. Kokeile sitten hakua uudelleen hiukan eri tavalla ja voit löytää taas lisää uusia hyviä osumia.